Niin, mutta en mä puhunut näin. Tuolla on aika muotinen. No, tää niinku kuvaa mua, vaikka mä kuvaan sitä. Mikä törkimys? Mä kysyin teiltä, mikä meininki pysyy? Ei mitään erikoista. Meillä on parempi kuin pikku matka kerran. Niin paljon parempi kuin teille. Todella. Siis meitä. Millä meitä? Hei, tämä on paikka. Hei, Janna, Jonna. Me täällä viedään, mä otan teistä kuvaa. Katso, tää oli kaikki kolme kuvaa. Mitä? Niin. Mitä tää on? Tää on vielä sun naama. Otit sä munkin kuvan?